ja Husoperkki hajosi sinne sitten. Voi oikeestikko? No voi hemmet. No pistä se tohon ja tuu mun kyytiin. Joo. Vissiin tankataan jos. Loppu bensaa! Joo. Onneksi en ottanut jalkatappeja pois. Kun mä meinasin ottaa ne pois joskus. Toivotaan, että ei ole liukasta. Keuliskohan tää kaks päällä? Eihän tää mullekin loppu silloin päätösmiitissä kotarista bensa, kun mentiin 1.5.